Tervehdys! Aikamoinen viikko, vaikka vaaleja ei ole edes vielä pidetty. Turkki hyväksyi Suomen NATO-jäsenyyden ja Donald Trump sai syytteen. No, sitä tuli katseltua Turkin parlamentin istuntoa, nimittäin sehän on niin, että kyllä kuka tahansa aina pari vaalikeskustelua katsoo, mutta entäs sitten siihen päälle Turkin parlamentin istunto ilman tulkkausta ja tekstitystä. Se jo vaatii jotain, mutta Finlandia mainittu ja torilla tavataan. Ja näinhän siinä muuten sitten kävi, että Turkin parlamentti hyväksyi Suomen NATO-jäsenyyden äänin 276-0. Ja mitä opimme tästä? No sen, että Turkissa oli kovempi kannatus Suomen NATO-jäsenyydelle kuin Suomen eduskunnassa. Nyt kun talviturkki on heitetty, niin voidaan jännittävin mielin siirtyä kohti sunnuntai-vaali-iltaa siitäkin huolimatta, että sää on mennyt semmoiseksi, että muuttolinnutkin kääntyy jo takaisin kohti etelää. Tässä on nimittäin käynyt niin, että kun aikoinaan vaalit siirrettiin maaliskuusta huhtikuulle, niin kuviteltiin, että voidaan kampanjoida vähän leppeämmissä ja keväisemmissä oloissa, mutta niinhän siinä kävi, että joka neljäs vuosi kevättä on saman tien sitten viivästytetty sillä kuukaudella, että tekisi mieli hiukan käydä kehityskeskustelua sen tyypin kanssa, jonka mielestä tämä oli kerrassaan loistava idea. Tässä Maikkarin vaalitentin jälkihaminoissa on keskusteltu siitä, että miten perussuomalaisten kanta kikymaksujen siirtoon työntekijöiltä takaisin työnantajille on heilunut ja horjunut. Ja tässähän paljastui niin, että syyllinen löytyi puoluetoimistolta. Puoluevirkailija oli nimittäin aivan omin päin, sen kummemmin keneltäkään kysymättä kertonut tätä asiaa kysyneille SAK:lle perussuomalaisten kannan. Tästä tulee mieleen se vanha ministerin erityisavustaja vitsi, joka menee siis niin, että ministerin piti tulla, mutta koska asia oli niin tärkeä, niin tulinkin itse. Britannian kuningas Charles III pääsi viimein ulkomaille, eli vierailulle Berliiniin. Tässähän kävi niin, että Charlesin piti mennä Ranskaan, mutta vierailu peruutettiin eläkemellakoiden vuoksi. Tässähän oli nimittäin sellainen vaara, että Charles käy näille rettelöitseville ranskalaisille kertomassa, miltä tuntuu aloittaa kokonaan uusi päätoiminen työura vielä 73-vuotiaana. Jääkiekon SM-liiga pääsee viimein välierätasolle ja välierävauhtiin, ja tamperelaiset antavat tässä vastustajilleen sen verran tasoitusta, että vastoin runkosarjan sijoituksia välierät aloitetaan vieraskentiltä ja vierashalleista. Syynä on nimittäin se, että Tampereella on tärkeämpääkin tekemistä, nimittäin Nokia-areenalla. Tässä viikonvaihteessa konsertoi Antti Tuisku. Ja tämä tiedoksi Helsingin IFK:lle ja Pelikanssille. Peto on irti.